Voisiko tästä, jos lähdetään tästä mun vasemmalta puolelta, niin liikkeelle ensimmäisenä on asukasaktiivi Otava Piha. Tervetuloa. Kiitos. Myöskin mukana tässä, tässä Easy Niitty-hommassa aivan olennaisesti. Ja seuraavaksi kaupunkikehittäjä Suvi Laukkanen, myöskin Dodossa ja Maan ystävissä pitkään toiminut eri tavoilla. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten biologi, niittytutkija Anna Oldén Helsingin yliopistosta, joka tuo tähän sitten tieteen ja tutkijan näkökulmaa. Tervetuloa. Kiitos. Yes. Ehkä vielä pohjaksi, että tämä tosiaankin tämä Easy Niitty on meidän maanystävissä ja Dodossa kehittämämme konsepti, joka tavallaan niin kuin jotenkin julkisesti lanseerataan varsinaisesti tänään. Ehkä paras on siis aloittaa siitä, mikä oikeastaan on Easy Niitty. Jos tämä meidän slogan, meidän otsikko on, että Easy Niitty, turhat nurmikot niityiksi taloyhtiöissä, niin mitä tämä tarkoittaa? Suvi, haluatko kertoa tästä? Joo, eli tämä lähti liikkeelle siitä, että tosiaan mitä nyt on täällä katsellut taloyhtiöiden pihoja, niin aika monilla on aika paljon nurmikkoa, jolla sitten niin kuin välttämättä ei ole hirveästi mitään erityistä käyttötarkoitusta. Et jos ei siellä pelata vaikka futista tai oteta aurinkoa kovinkaan ahkerasti, niin kannattaako sen oikeasti olla nurmikko? Näyttääkö se oikeasti kivalta ja palveleeko se niin kuin asukkaiden mitään tarpeita? Ja tosiaan meillä oli sitten semmoinen ajatus, että siinä voisi sitten ennemmin olla niittyä. Että se voisi tosiaan sitten näyttää kauniilta ja houkutella pölyttäjiä ja näin päin pois. Ja ajatuksena on myös se, että kuten nimestä jo kuulee, niin tämä konsepti on semmoinen, että miten tehdään niitty mahdollisimman vaivattomasti. Myöskin voi sanoa, että kustannustehokkaasti. Joo. Sä mainitsitkin tuon, että siihen tulee muutakin elämää, mutta siis, että miksi se on niin paljon parempi kuin nurmikko? No siis tosiaan pölyttäjähyönteisethän monet alkaa olla aika uhanalaisia. Ja niidenkin, jotka nyt ei ole vielä uhanalaisia, niin monellakaan on väärä määrä vähenemässä. Niin tosiaan, kun suositaan näitä kukkivia kasveja siellä nurmikolla, eikä katkaista niitä ennen kuin ne ehtii kukkia, niin pölyttäjät saa sitten ravintoa. Joo. Tämä on kieltämättä tämän koko jutun ytimessä ainakin omasta näkökulmastani ollut. Mutta Easy Niitty on kuitenkin eri asia kuin niitty. Haluaisiko Anna avata tätä, että miten nämä eroavat toisistaan? Jos biologi puhuu niitystä, niin se on ihan eri asia kuin se, kun me puhutaan Easystä niitystä. Joo, tosiaan näissä on aika paljonkin eroja, että tämmöiset perinneniityt, jotka on muodostunut vuosikymmenien ja vuosisatojen aikana, kun on ollut tämmöistä niin kuin perinteistä karjataloutta, niitä on niitetty karjoille sitä talvirehua. Ja ne on yleensä ne ikään kuin niityiksi jääneet alueet on ollut semmoisia, jotka on ollut liian huonoja pelloiksi. Että ne on ollut kivisiä tai hiekkasia tai mäkisiä tai paahteisia tai liian märkiä tai jotakin tällaista, että ei ole kannattanut raivata niitä pelloiksi. Ne on ollut jo semmoisia vähän ravinteisia hiekkaseja lähtökohtaisesti. Ja sitten kun sieltä on vuosikymmeniä niitetty sitä kasvillisuutta pois, niin niistä on tullut entistäkin vähän ravinteisempia. Ja siitä taas seuraa se, että niillä on yleensä korkea kasvilajimäärä. Ja siitä sitten taas seuraa se, että on niin kuin monimuotoista lajista, esimerkiksi maaperäeliöt ja pölyttäjät ja muut hyönteiset, hämähäkkieläimet ja linnut ja näin edespäin. No sitten taas tämä Easy Niitty, kun tämä lähtee liikkeelle nurmikosta, joka on ihan eri juttu, eli se on niin kuin ihminen on sen tarkoituksella rakentanut niin kuin mihin vaan maaperällä, johon on yleensä kärrätty runsasravinteista multaa ja sitten kylvetty heinäkasvien siemeniä ja ehkä valkoapilan siemeniä myös. Ja sitten siitä on leikattu säännöllisesti niin, että ne kaikki pysyy matalana, juuri mikään ei kuki ja ravinteet kiertää siinä tosi nopeasti ja monet lajit ei ikinä pysty siihen kasvamaan, kun se leikku on niin tiheätä. Ja sit sitä, no monissa paikoissa myös lannoitetaan. Suomalaiset kyllä melko laiskasti lannoittaa onneksi, mutta
miehet hoitaa sen ehkä ihmisten puolesta, jos joo, ihmiset on liian laiskoja. Joo, ravinteita riittää. Niin, se on niinku hyvin erilainen paikka lähtökohtaisesti kuin sellainen perinen niitty. Sit kun sen annetaan sen kasvillisuuden kasvaa, niin ei siitä tietenkään sillain simsalabim tule sellaista hiekkaista, vähän ravinteista, hyvin monilajista niittyä. Mutta siitä tulee siihen alkuperäiseen nurmikkoon verrattuna paljon monilajisempi, monimuotoisempi, hiiltä sitova, enemmän hiiltä sitova ja mikrobilajistoltaankin monipuolisempi ja enemmän pölyttäjälajistoa ja muuta. Mutta ei siitä sellaista perinneniittyä, siitä ei tule ihan, no varmaan ikinä, mutta ainakaan vuosikymmenissä. Joo, Otava, sulla oli tähän heti joku. Joo, voisin vielä sitä easy-niityn ajatusta silleen avata, että kun itse siis tosiaan ehdotin meidän taloyhtiössä, että perustetaan niitty, niin mä olin lukenut paljon semmoisia niittyohjeita, jossa nimenomaan kerrottiin, että miten siitä niitystä saadaan hiekkainen, vähän ravinteinen, millaisella paikalla sen pitää olla ja niin poispäin. Ja siinä on sitten niinku aika paljon työtä, että mekin lähdettiin siitä, että kaivettiin multaa pois ja tuotiin hiekkaa tilalle ja sitten sen jälkeen istutettiin niinku jotain niittysiemeniä. Niin tässä iisissä niityssä on nyt myös se ajatus, et itse asiassa näinkään niinku paljon vaivaa ei tarvitse nähdä, vaan että se easy niitty perustetaan sillä, että lopetetaan vaan sen nurmikon leikkuu ja katsotaan, että mitä kukkii siellä jo valmiiksi kasvaa siellä nurmikon seassa. Onko se sitten voikukkaa ja apilaa, mutta siellä voi olla muitakin kaikkia ylläreitä, jotka ei koskaan pääse oikeuksiinsa, kun sitä koko ajan leikataan sitä nurmikkoa. Eli niin se easy niityn perustaminen on vielä niin kuin askelta helpompaa ja ehkä vielä niin kuin 3 tai 10 askelta kauempana tästä ekologisen niin kuin niityn ajatuksesta kuin se, mitä esimerkiksi jollain ympäristöjärjestöillä on ohjeita niin kuin niityn perustamiseen pihalle. Se oli hieno kommentti. Tähän voisi vielä täydentää sen verran, että tässä on myös niin kuin vähän semmoista taustaa, että tosiaan meillä oli Dodossa tämmöisiä omastadiprojekteja, missä niitytettiin Helsingin kaupungin nurmikkoja. Ja tässä on niin kuin osittain ajatuksena myös, että me niin kuin tavallaan laajennetaan tätä nyt niin kuin näiden hyvien kokemusten pohjalta niin kuin taloyhtiöiden nurmikoille, jos vaan saadaan taloyhtiöt tähän mukaan ja innostumaan asiasta. Ja tosiaan silloin sen omastadiprojektin yhteydessä, kun me Helsingin kaupungin biologin Tuuli Ylikotilan kanssa niitä käytiin läpi ja pohdittiin, että miten tämä kannattaisi tehdä, niin silloin oikeastaan tietyllä tavalla tämä koko konsepti on niin kuin silloin oikeastaan syntynyt, että me käytiin katsomassa niitä semmoisia nurmikkoalueita, että mitä helsinkiläiset oli ehdottanut, että missä ne haluaisi mieluummin nähdä niittyä. Ja sitten niistä itse asiassa yllättävän monella tosiaan, kun katsottiin, niin siellä oli aika yllättävänkin monipuolisesti niitä kukkalajeja. Todellakin muutakin kuin voikukkaa, mutta siis toki se ei niinku ihan jokaisella nurmikkoalueella päde. Tämä on tietysti vähän semmoinen, että soveltuuko easy niitty just omalle nurmikolle, niin se vähän just riippuu siitä, että mitä sieltä sitten niinku nousee. Et onhan se myös mahdollista, että sieltä nousee vaan sit niinku hevon hierakkaa ja niinku ohdaketta, mitkä toisaalta on kyllä niinku myöskin pölyttäjä hyönteisille arvokkaita lajeja, ainakin ohdake, mutta voi olla, että se ei ole sitten semmoista, että mitä ihmiset haluaa katsoa. Mutta sitten tässä on sit ehkä sit vielä se lisähyöty, että verrattuna siihen, että kaivettaisiin sitä multaa pois ja tuotaisiin sinne hiekkaa tilalle, niin tämä niinku resurssitehokkaampaa tässä niinku vältetään hiilipäästöjä siitä niityn perustamisvaiheesta. Ja sitten lisäksi tietysti täytyy muistaa, että hiekkakin on uusiutumaton luonnonvara. Et siinä on niinku, vaikka emme saavuta semmoista niin kuin perinneniittyä, niin siinä on toisaalta kyllä niin kuin monia semmoisia ekologisia hyötyjä niin kuin tehdä asia ennemmin niin kuin tällä tavalla, jos alue on siihen soveltuva. Joo, tästä voisi helposti jatkaa lisääkin. Mulla on kaikenlaisia tähän liittyviä kysymyksiäkin. Mä mietin, että jos tässä kohtaa mä vielä kysäsen Otavalta tästä taloyhtiöaspektista. Yleisöllä taisi olla kysymys. Ahaa, siellä oli kysymys. Okei, mä mietin, että niin, mä mietin, että otetaan kysymyksiä vähän myöhemmin. Pidä mielessä se toistaiseksi. Mä olin sanomassa vaan tästä, että niinku tavallaan meidän fokus on taloyhtiöissä. Ehkä niinku ennen kaikkea
kerrostalot nyt on se klassinen tapaus, että tavallaan hirveästi kaikenlaisia ohjeita näitä Ylen Pelasta Pörjäinen -kampanjoita ja muita, jotka on silleen, että hei, että näitä juttuja voi tehdä omalla pihallasi. No se on ihan kiva, jos sulla on oma piha, niin sitten, sitten näitä kaikkia juttuja on helppo tehdä, mutta jotenkin me tunnistettiin tässä vähän semmoinen niin kuin, tietynlainen niin kuin, tämmöinen niin kuin väliinputoamisvaara, että niin kuin, että jos ei niin kuin koe kauheasti silleen omistajuutta siihen oman kerrostalon, niin kuin, kerrostaloyhtiön pihaan, jos asuu siellä esimerkiksi vuokralla, niin tässä on sitten joku tämmöinen, niin kuin, yritetään ehkä niin kuin, luoda joku toimijuuden paikka siihen, että hei, että mitäs, että niin, että kyllä mäkin asun täällä ja että mitäs mä nyt voin tehdä niin kuin tämän viihtyvyyden tai monimuotoisuuden eteen, vaikkei tämä olekaan mun oma piha tavallaan missään juridisessa mielessä. Niin, taloyhtiöistä. Siis Otava, sulla on kokemuksia. Avasit tuossa jo vähän sitä, että miten se, niin kun, mitä sä oot siellä tehnyt, mutta niin kun, miten se meni? Miten se tapahtuu? Joo, se on hyvä kysymys. Taloyhtiössä pääsääntöisesti siis taloyhtiön hallitus voi päättää esimerkiksi niityn perustamisesta, jos kyse on niin kuin suht pienestä alasta, niin silloin helpointa on yleensä ehdottaa suoraan sinne hallitukselle, että laittaa sinne vaan sähköpostia. Silleen mä toimin. Mä laitoin taloyhtiön hallitukselle sähköpostia, että hei, että mulla on tällainen mahtava idea, että voitaisiin perustaa niitty. Ja tää on niin kuin se, mitä mä ajattelin, että minne se perustetaan, että mä mietin sen, niin kuin, että mikä on se paikka. Ja se oli meillä hyvin luonteva, koska toisessa päässä pihaa oli lasten leikkipaikka, niin sitten mahdollisimman kauas siitä, että toisaalta pörjäiset eivät häiriinny, mutta myöskään lapset eivät sitten häiriinny, jos tulee vaikka just pörjäisiä paikalle, niin lapset ei säikähdä. Ja se oli myös sellainen alue, missä ei kukaan koskaan niin kuin ollut piknikillä tai ottanut aurinkoa. Niin se oli hyvin luonteva valinta, mutta mä olin miettinyt sen valmiiksi, että jos perustettaisiin tänne. No mulla oli aika kunnianhimoinen suunnitelma, että koko tämä alue voitaisiin niityttää, mutta taloyhtiön hallitus sitten ehdottiin, että no jos aloitetaan vähän pienemmästä alasta, että olisiko semmoinen niin kuin 10 neliömetriä suunnilleen. Ja taloyhtiön hallitus oli siis hyvin vastaanottavainen tälle ajatukselle ja totesivat heti, että joo, kuulostaa hyvältä, lisää viihtyvyyttä, että me voitaisiin ottaa tämä keskusteluasiaksi, mutta ei siis päätösasiaksi, vaan keskusteluasiaksi taloyhtiön kokoukseen, jotta niin kuin ihmiset saa kysyä kysymyksiä ja kuulee, mitä niin kuin tapahtuu. Ja sitten mä valmistelin semmoisen pienen esityksen sinne ja varauduin siihen, että kauheasti niin kuin saa perustella ja selittää ja vastata kysymyksiin, mutta itse asiassa kaikki olivat hyvin positiivisia tämän ajatuksen suhteen, että joitain kysymyksiä tuli, niin kuin esimerkiksi, että no houkutteleeko se ampiaisia, että mites lapset sitten, jos siellä pihalla on hirveästi ampiaisia. Mutta näihin kysymyksiin vastattiin, että no saattaa sinne tulla ampiaisia, mutta ne on sitten siellä toisessa päässä pihaa ja ei niitä nyt silleen niin kuin sankoin joukoin sinne kuitenkaan tuu. Ja toisaalta ampiaisetkin on niin kuin hyödyllisiä ja hyönteisiä, että ne syö sitten tuholaistoukkeja ja muuta vastaavaa. Niin tai tuholaishyönteisiä syövät, tuovat toukilleen. Ja tosiaan ihmiset totesivat, että no kuulostaapa hyvältä, että mites nyt sitten edetään. Ja sitten selitin, että mitä oli tarkoitus tehdä. Ja, siis ihmiset tuli myös talkoilemaan. Sanotaanko, että kun me nyt perustettiin se vähän silleen vaikeamman kaavan kautta silloin, niin siinä oli ihan hyvä, että siinä oli muutama ihminen talkoa apuna, mutta siis ihan sanotaan niin kuin 4-5 hengen porukalla sen sai senkin vaikeamman niityn perustettua, että silleen oli kyllä aika helppoa ja mukavaa ja niin kuin osoittaa sen, että oikeasti ihmiset on kiinnostuneet tästä asiasta ja ne myös suhtautuu myötämielisesti, ainakin meidän taloyhtiössä. Joo, tämä kuulostaa tosi hyvältä ja niin kuin, mahtavaa, että te saitte niinku semmoisen niinku tavallaan ihan oikein niityn perustettua tällä menetelmällä. Mitä se elämä siellä niityllä? Millaista siellä nyt on? No se on nyt 2 vuotta vanha se niitty, että se viime vuonna perustettiin ja se on tänä vuonna tuuheampi kuin viime vuonna. Et viime vuonna se oli vielä aika silleen harva, kun sinne niinku tosiaan kylvettiin ne siemenet erikseen ja sitten siellä oli oikeastaan niinku lähinnä ne siemenet, jotka sinne kylvettiin. Ja se oli semmoinen aika harva, ja nyt tänä vuonna se on selvästi jo tuuheampi.
Ja tässä, jos ei mitään radikaalia tapahdu, niin sitten se vaan niin kuin vuosi vuodelta kaunistuu. Että vielä tänä vuonna ei vielä kukin, mutta näkyy, että sieltä on tulossa päivän kakkaroita ja ruiskukkia. No niin, hienoa. Tässähän on niin kuin, ei ehkä kannata odottaa mitään sellaisia pikavoittoja, että nyt keksin, että haluan niityn pihalle ja turhaudun, jos sitä ei vielä ensi viikolla siellä ole. Minkälaisesta aikajänteestä tällaisen ekologisen tai toisaalta easy niityn kanssa niin kuin puhutaan? Mitä siellä niin kuin tapahtuu vuodessa tai viidessä tai mitä se pitäisi ajatella? Anna, haluatko sanoa tästä niin kuin aikaskaalasta jotain? No, sanotaanko näin, että suurin muutos tapahtuu varmasti niin kuin ensimmäisenä vuonna riippumatta siitä, että tekeekö sen tälleen niin kuin vaikeasti kaivaen ja hiekkaa ja niittymulta kärräten tai sitten niin, että vaan lopettaa sen nurmikon leikkuun ja niittää sen kerran loppukesästä. Kysin, niin kuin ensimmäisenä vuonna tapahtuu jo huomattavan paljon ja varmasti tulee lisää kukkia. Ei mitään ehkä niin kuin älytöntä väriilottelua tai hirveän suurta määrää kukkia, mutta siitä se alkaa sitten muuttua. Se muuttuu sitten kyllä niin kuin joka vuosi vähän. Siihen vaikuttaa sääolosuhteet ja mitkä lajit sinne leviää ja toiset häviää kilpailussa pois. Ja uusia pölyttäjiä lajeja ilmestyy ja sitten sitä voi siellä seurata naapureiden kanssa tai omaksi ilokseen tai lasten kanssa harrastaa, että mitä siellä tapahtuu. Se on tosi jännää seurata. Joo, mä haluaisin lisätä tähän mun omista kokemuksista, että tosiaan kun me muutettiin uuteen asuntoon, niin ensimmäinen asia, mitä mä siellä tein, oli se, että mä kielsin huoltoyhtiötä leikkaamasta meidän nurmikkoa. Ja siis se oli niinku ihan mahtava heti ensimmäisestä kesästä asti. Siis siellä oli aivan semmoinen niinku meri niinku noita päivän kakkaroita. Siis se oli tosi ihana. Ja sit se on niinku vuosi vuodelta silleen vähän kehittynyt se lajisto. Tällä hetkellä päivän kakkarat on jäänyt aika pieneen rooliin, harmi kyllä, koska mä tykkään niistä tosi paljon. Mutta mut siellä on esimerkiksi nurmitädykettä tosi paljon ja sekin on kyllä tosi kaunis. Ja sit se on kiva kans silleen, no siellä on kans itse asiassa noita skilloja ja semmosia, mitkä nyt en tiedä, onko ne nyt niin perinteisiä Suomessa, mutta sitten se on niin aivan ihana, kun se aloittaa silleen aikaisin keväällä tulee ensin ne sipulikukat ja sitten myöhemmin tulee sit niitä niittykukkia ja sitten siellä on kiva katsoa niitä ensimmäisiä kimalaisia, kun ne siellä pörräilee ja näin päin pois. Ja samoin se oli myös siinä, että meidän omastariprojektissa niin osalla niistä alueista, mitä valittiin, niin jo heti ensimmäisenä kesänä tuli esimerkiksi ohikulkijoilta somessa semmoista kommenttia, että että onpas ihan jo kukkia. Että niin kuin parhaimmillaan se voi olla niin kuin heti tosi kiva, mutta sitten se riippuu paikasta, mitä siellä on. Joo. Tässä mainitsitkin, tai tässä on tullut esiin jo joitain lajeja, että niin kuin päivän kakkarat nyt on ehkä semmoinen klassinen kukka, josta ihmiset tykkää. Toisaalta voi kukkaa sellainen, mitä taas monet yrittää mahdollisimman tarkkaan kitkeä silleen, niin kuin aina, kun ne näkee jotain voi kukkaan tai ohdakkeeseen viittaavaa tai nokkoseen, niin ne pitää repiä pois. Tässä on tietysti vähän tämmöinen niin kuin asennemuutoksen paikka tavallaan siinä mielessä, että mitä mä sanoisin? Jos inho on rikkaruohoja, niin tässä on tilaisuus niin kuin oppia rakastamaan niitä. Koska oikeasti jos niitä alkaa katsoa vähän eri silmin, niin maailma alkaa todellakin näyttää niin kuin paljon kivemmalta, koska joka ikinä aiemmin iljettävänä rikkaruohona pidetty kukkiva kukka, niin onkin yhtäkkiä jotenkin arvokas ja hieno. Ja heti rupeaa miettimään, mitä kaikkia ötökeitä siihen tulee. Annalla oli myös joku kommentti siihen, mutta... No mä ihan pikana vaan kommentoin, että mun mielestä esimerkiksi vaikka just voikukka todella ansaitsisi kunnianpalautuksen ja siis myös todella mainio niin esimerkiksi vaikka lääkinnällisesti ja näin päin pois ja sitten ottaa pölyttäjiä ja mun mielestä se oikeasti näyttää aika kauniilta. Mun mielestä se on enemmän asenneongelma, että ihmiset ei tykkää siitä. Mun mielipide. Joo, pakko kommentoida kans näistä voikukista, kun nää aina tulee esiin tässä, että siis Pohjoismaissa esiintyy noin 900 eri lajia voikukkia, niin arvostakaa niitä voikukkia, niiden monimuotoisuutta. No, siinä on kyllä se ongelma, että jos teillä on 100 voikukkaa, niin tavallinen kuoleva, niin ei voi erottaa, että onko ne eri vai samaa lajia kaikki. Mutta sillä voi hyvinkin olla monta lajia voikukkaa, ja tosiaan kun ne kukkii runsaasti silleen, no, keväällä alkukesästä, niin ne on tosi monille pöydyttäjille todella tärkeitä. Vaikka vaan antaisi nurmikon kasvaa niin kuin toukokuun ajan, niin siitäkin olisi jo monille pölyttäjille apua, että siellä ehtisi ne pölyttäjät käymään keräämässä ravintoa.
Mutta itse asiassa sulle voikukka-aiheinen kysymys, jos mä saan esittää sen. Mä en ehkä osaa vastata. No, tuli vaan mieleen, että kun näkee, että voikukilla on välillä semmoisia aika voimakkaita sahalaitoja niissä lehdissä ja välillä semmoisia, niin välillä on semmoiset paljon sileämmät. Onko se esimerkiksi yksi semmoinen indikaatio, että ne voivat olla erilajisia voikukkia? Joo, lajien välillä on eroa siinä lehtien reunan muodossa, mutta sitten myös monella lajilla on niin, että ne nuoret lehdet on semmoisia tasaisempia. Ja sitten kun ne kasvaa, niin niistä tulee semmoisia tosi hampaisia, että se myös vaikuttaa se ikä. Ja itse asiassa on paremman makuisia yleensä ne nuoret tasareunat, jos haluatte syödä. Sori, nyt meni vähän ovi aiheeseen. Joo, ei ollenkaan. Siis tämä on taas yksi uusi näkökulma moniin ikään kuin rikkakasveihin, että esimerkiksi voikukan kaikki osat on jossain vaiheessa sen elinkautta syömäkelpoisia jollain tapaa valmistettuna. Esimerkiksi vuohenputki on myös semmoinen niin kuin puutarhojen riesa monen mielestä, mutta nehän on ihan mahtava villiyrtti, samoin nokkosesta voi tehdä kaikenlaista, takiaisen juuresta ja niin edelleen, mutta taas vietä vähän toiseen suuntaan, että nyt kysymys ei olekaan ehkä enää niinkään siitä, mikä on parhaaksi monimuotoisuudelle, vaan siitä, mikä on parhaaksi meidän omalle vatsalle ja lompakolle ja niin edelleen. Mutta joo, jatka vaan. Suvi, oliko sulle siihen joku? Aha, no niin. No mulle tuli mieleen tässä kommentti, kun mietiskelin asioita, niin tämä taloyhtiön saaminen mukaan, siis asukkaiden hyväksynnän saaminen, niin se on niinku tietysti yksi asia, mutta sitten Suvi mainitsi tämän huoltoyhtiön, ja se on sitten taas se toinen asia. Ja siellä niinku auttaa tietysti se, että ne ohjeet on mahdollisimman selkeät. Se nyt ei ole mitenkään erityisen vaikea ohje, että älä aja nurmikkoa, mutta tietysti se, että missä kohtaa sitä nurmikkoa ei ajeta, niin se on niinku hyvä merkitä sinne riittävän selvästi sinne pihalle. Että jos kyse ei ole siitä niinku koko pihasta, vaan jostain alueesta, niin sitten varsinkin kun huoltoyhtiöillä on kesällä esimerkiksi kesätyöntekijöitä paljon, niin sitten se, että ne ohjeet on siellä oikeasti paikan päällä, että kun ne tulee sinne sen leikkurinsa kanssa, niin ne tajuaa, että okei, tästä ei saa ajaa. Niin se on tietysti niin kuin sit toinen aspekti tässä taloyhtiöelämässä. Kyllä. Meilläkin, omassakin kerrostalon taloyhtiössä, niin tein tämmöisen aloitteen. Täytyy sanoa, että meillä ei vaadittu näin suurta demokraattista prosessia. Kävin mainitsemassa asiasta taloyhtiön hallituksen puheenjohtajalle. Se oli tämmöinen kiinnostaja, sanoi, että joo, siitä vaan. kysynyt keneltäkään ja näin päästiin eteenpäin. Mutta joo, mä merkitsin sen alueen kuorikatteella, eli kaikki kustannukset, mitä tästä on tähän asti syntyneet, on se, että puolisäkillistä kuorikatetta laitettiin niin kuin nurmikolle merkkaamaan sitä aluetta. Ja siinä se taloyhtiön hallituksen puheenjohtaja tietysti riemastui tästä, että se ei maksa mitään käytännössä. se on ehkä easy niityn hyviä puolia suhteessa tämmöiseen klassiseen niittyyn, jos niitä haluaa perustaa. Mietin, että jos ei tässä ole nyt muita pointteja ilmassa, niin voisin palata vielä tuohon siihen omastadin juttuun. Siis tässä on monenlaista tulokulmaa siihen Helsingin kaupungin nurmialueiden hoitoon. Haluatko aloittaa Suvi sanomalla jotain siitä, mitä siinä niinku tapahtuu? Sä avasit sitä pikkusen jo, mutta siis tosiaankin, ikään kuin Iisää niitty ja koko kaupunki täyteen melkeinpä. Joo, tosiaan, mä tein tosiaan sen ehdotuksen ja sitten se äänestettiin, tuli neljänneksi vissiin ensimmäisellä kierroksella koko kaupungin äänestyksessä. Ja tosiaan se oli siinä vaiheessa vielä vähän silleen niin kuin auki, että miten se toteutettaisiin, mutta me käytiin sitten Tuuli Ylikotilan kanssa niitä silleen läpi ja se oli silleen ihan mahtavaa, kun se oli niin kuin tosi semmoinen samanhenkinen, että meillä oli just tulokulmana siinä, niin kuin oli pölyttäjien lisäksi myös esimerkiksi just hiiliviljely, että yritettäisiin samalla auttaa ilmastoa. Ja tosiaan sitten siitäkin näkökulmasta ja tietysti myös kustannustehokkuusnäkökulmasta, niin Tuuli tosiaan ehdotti sit sitä, että ensisijaisesti niin kuin annetaan vaan niiden kukkien kasvaa, jos siellä niitä niin kuin valmiiksi on. Siinä oli kyllä mukana yksi tai kaksi semmoista niinku aluetta, että missä sit perustettiin niitty niinku ihan alusta asti uudelleen. Mutta se tosiaan niinku johtui siitä, että niissä oli niinku semmoisia suunnitelmia, että oli joka tapauksessa menossa niinku se koko alue uusiksi ja myllättäväksi, niin sit se oli kannattavaa sitten siinä yhteydessä ennemmin sitten perustaa uusi niitty. Mutta muilta osin niinku
käytiin tosiaan ihan siellä niin sanotusti maastossa katsomassa Tuulin kanssa, että mitä siellä on. Ja siis se oli niin kuin tosi silmät avaavaa ja silleen ihan mahtavaa, että, niin kuin, että miten paljon oikeasti noilla niin kuin vanhoilla nurmikoilla on semmoisia ihan mahtavia kukkivia lajeja. Ihmiset ei vaan ikinä pääse näkemään niitä tai siis silleen, että ne arvostaisi niitä, kun ne usein just mennään leikkaamaan niin kuin ennen kuin ne ehtisi kukkia ja näyttäisi kaikista kauneimmilta. Joo, ja siis osaatko sanoa, kuinka paljon tätä tavallaan tätä Iisiniitty-aluetta nyt siinä Helsingissä on? Siinä oli niin kuin useita kohteita, mutta muistaanko mä väärin, että oliko siinä joku niin kuin kytkös myös jotenkin laajemmin niihin Helsingin kaupungin ohjeisiin? Muistatko ulkoa näitä? Niin siis niitä oli kymmenisen aluetta, että mitä siinä niin kuin ensimmäisellä kierroksella valittiin niitytettäväksi. Ja sinänsä mitään semmoisia pinta-alueita ja semmoisia mä en kyllä tiedä. Siinä oli tarkoitus, me puhuttiin Tuuli Ylikotilan kanssa, että olisi sitä kaupunkiviljelyohjetta päivitetty, mutta siihen asti ei sitten kyllä ikinä päästy ainakaan silleen mun kanssa, että en sitten tiedä, että onko jollain muulla porukalla sitten mahdollisesti tehty. Tosiaan mulla oli toisella kierroksella tein kanssa ehdotuksen tuosta niityttämisestä ja se myös päätyi toteutukseen, mutta valitettavasti täytyy sanoa, että siitä mä en niinku tiedä yhtään, mitä on tapahtunut. Että tokalla kierroksella koko kaupungin osiossa ei annettu ehdotusten tekijöiden olla mukana enää siinä toteutusvaiheessa, mikä oli mulle tosi iso pettymys. Ja sitten mulla ei ole tullut edes mitään niinku sähköposti-ilmoituksia tai mitään niinku ikiaikoihin. On ollut liian kiireinen muiden asioiden parissa, että olisin ehtinyt seurata sitä silleen oma-aloitteisesti. En oikeastaan tiedä, mitä on tapahtunut, kai ne on jotain tehnyt. Niin, tämän olisi voinut tietysti koittaa saada Tuuli Ylikotilankin juttelemaan siitä, mitä siellä tapahtuu. Mutta tavallaan fokus ei nyt ehkä ole niinkään niissä kaupungin toimissa. Olisi ollut kyllä ihanaa niin. Jutella Tuulin kanssa pitkästä aikaa, se on ihan mahtava tyyppi. Se on sitten seuraava kerran, kun järkätään paneeli, niin otetaan toinen kulma. Mutta, mutta Anna, sä oot siis myös laittanut opiskelijoita hommiin näiden Helsingin Iisien niittyjen kanssa. Mitä siellä tapahtui? No joo, tosiaan pari vuotta sitten olin kenttäkurssilla opettamassa ensimmäisen vuoden opiskelijoita ja se oli tämmöinen pandemiavuosi, niin oli vähän niin kuin etänä ja sitten keksittiin, että he kiertää nämä omat stadikohteet, näitä niitytettyjä paikkoja täällä Helsingin puistossa. Se oli siis silloin toinen kasvukausi, eli niin kuin puolitoista vuotta sen jälkeen, kun oli vaan annettu niiden kasvaa, niin he tutkii sitten putkilokasvilajistoa ja pölyttäjien yksilömäärää ja siinä huomattiin, että näillä niitytetyillä aloilla verrattuna lähellä oleviin nurmikoihin niin oli putkilokasvien lajimäärä noussut ja kukkivien kasvilajien määrä oli ihan huomattavasti noussut ja sitten eri pölyttäjäryhmissä oli myös yksilömäärät nousseet. Että ihan tosi hienosti ihan se näytti toimivan. Mitä nyt kävin eilen katsomassa muutaman näistä, niin ne oli yllättävän samanlaisia itse asiassa kuin silloin ensimmäisenä vuonna. Ja täytyy sanoa, että no parissa paikassa oli käynyt tämä kesäharjoittelijan ruohonleikkuri vähän maistamassa sitä harvi kyllä niissä varhaiskohdissa tietysti. Ja sitten tuli myös mieleen huomauttaa, että sielläkin näkyy yhdessä paikassa jo lupiini, niin kannattaa kyllä pitää silmällä vieraslajeja, jos rupeatte tätä tekemään. Jos tulee vieraslajeja, niin sit kannattaa toimia nopeasti eikä hitaasti. Pääsee pienemmällä vaivalla. Joo. Joo, meillähän varmaan on tarkoitus laittaa sinne niihin ohjeisiin myös vähän siitä niiden vieraslajien tunnistuksesta, ainakin siltä osin, mitä me osataan. Varmaan lupiinit ja jättipalsamit nyt ainakin onnistuu. Että sehän on tosiaan totta, että ne kannattaa niin kuin heti kun semmoisia havaitsee, niin kannattaa asialle jotakin tehdä, että silloin pääsee paljon vähemmällä. Mulle tuli vielä mieleen yksi ehkä silleen vähän niin kuin ajankohtainen pointti, että kun kesät on nyt ollut aika semmoisia niin kuin kuumia ja kuivia, ja sitten tuolla kun kiertelee, niin näkee, että monet nurmikot on kyllä aika silleen hätää kärsimässä. Et mä oon sitä itse vähän niin kuin miettinyt, että auttaisiko tosiaan tämä niityttäminen ehkä niitä sitten pärjäämään paremmin senkin asian kanssa. Niin, siis niityt, ainakin sellaiset klassiset niityt tykkää kuitenkin aika kuivasta ja niukasta, ainakin monet niistä harvinaisimmista vaateliaimmista lajeista
tykkää. Mutta sitten taas, että miten nopeasti easy niitty tavallaan reagoi ja miten se reagoi, niin se on ehkä toinen kysymys. Onko sinulla, Anna, tähän jotain ajatusta? Joo, mä oon miettinyt tätä ihan samaa, kun näkee niitä kärvähtäneitä nurmikoita, niin kyllä se ainakin teoriassa on niin, että kun niityllä kasvaa erilaisia lajeja, osalla on syvemmät juuret ja ne pystyy varjostamaan toisiaan ja vähän niin kuin auttaa myös toisiaan tämmöisten vaikeiden aikojen yli, niin kyllä niiden pitäisi paremmin menestyä. Kyllähän nekin loppukesällä silleen ruskehtuu, sitten ne alkaakin olla aika niittovalmiita. Mikäs se toinen pointti nyt olikaan, mitä sä äsken kysyit? Jaa, sitten otetaan toista pointtia. Ehkä mä en enää muista. Mutta tosiaan, joo, ai niin se, että vaateliaat niittylajit tosiaan, ne hyötyy siitä, jos on mahdollisimman vaikeita tavallaan. Sen takia, että jos on kuivaa, karua, hiekkaisaa, paahteista, niin silloin ne semmoiset isot, nopeasti kasvavat lajit, jotka tuppaa sit niin kun viemään sen kaiken kasvutilan, ja kaikki resurssit niiltä niin kuin heikommilta lajeilta, niin ne isot nopeasti kasvavat kovat kilpailijat, ne ei pääse niin kuin kasvamaan silloin, jos on riittävän vaikeat olosuhteet. Niin siitä seuraa sitten se, että sinne ikään kuin mahtuu enemmän niitä vaateliaita lajeja, jotka sitten ei niin kuin niin helposti häviä siinä kilpailussa niille isoille vahvoille. Et se on tavallaan niitylle vaan hyvä, jos teillä on oikein surkea nurmikko. Et jos teillä on semmoinen nurmikko, joka hän kuihtuu joka kesä, joka on niin kuin vaikka etelän puolen rinteessä ja siihen paistaa ison osan päivästä aurinko ja on niin kuin hiekkasaa ja kuivaa ja siinä ei oikein nurmikko menesty ja on niin kuin surkeeta, niin teillä on niin kuin tosi hyvä lähtökohta silloin niitylle. Että onnea! Hienoa. Hei, vielä yksi pikakysymys Annalle. Pikainen biologia täsmennys. Sä mainitsit äsken, että nimenomaan putkilokasvien diversiteetti tai tämä lajikirjo oli korkeampi näillä niitykohteilla. Ja nyt en tiedä kuinka jotenkin jokapäiväinen termi tämä on niin kuin ei-biologeille. Pieni tämmöinen yleissivistyspläjäys. Mikä on putkilokasvi tässä kohtaa? No, onko munkin pihallani putkilokasveja? On jotain eksoottista? Ai, anteeksi, joo, mä en tajunnutkaan. No. jos ajattelette sammalia, niin ne eivät ole putkilokasveja. Käytännössä kaikki muut on, niin kuin mitä te nyt voitte ehkä mielessäni ajatella, niin on sitten niitä putkilokasveja. Eli ne heinät, joita yleensä sanotaan ruohoiksi. Muut ruohovaartiset kasvit, eli ne mitä te sanotte ehkä kukkiviksi kasveiksi. Myös heinät on kyllä kukkakasveja, mutta nämä kaikki on siis putkilokasveja. Ja myös puut on putkilokasveja. No niin, eli kun Anna sanoi, että putkilokasvien monimuotoisuus on kohonnut, niin se siis meille tarkoittaa, että kaikkien kasvien monimuotoisuus on kohonnut, paitsi ehkä sammalten. Tämä mun ryhmä ei tutkinut sammalia, koska se on aika haastavaa. Joo, mutta Otava, sulla oli. Joo, mä ajattelin, kun Suvi mainitsi, että meillä on ohjeet, niin siis mä ajattelin, että nyt voisi promota niitä ohjeita. Eli meillä on ohjeet, meillä on nettisivu, jonka osoite on easyniitty.fi. Ja sieltä siis löytyy ohjeet, että miten tällainen easyniitty perustetaan vähän tarkemmin esimerkiksi just tästä prosessista ja siitä hyväksynnän saamisesta ja merkitsemisestä ja myös niistä usein kysytyistä kysymyksistä, että voi sitten naapureille vastata, jos tulee kysymyksiä. Niin siis sellainen on tänään launchattu ja tuolta pöydältä saa mukaansa sellaisen pienen muistilapun siitä nettisivun osoitteesta, että jos kiinnostaa, niin ottakaa sellainen mukaan. Niin näin ollen easyniitty-projekti on niin sanotusti live ja public, eli nyt yleisen tiedossa. Kyllä, nyt siis tämä on tosiaankin tämän ikään kuin projektin ja nettisivujen ja kaiken tämän lanseeraustapahtuman, niin käykää ihmeessä tsekkaamassa. Mä mietin, että vielä vähän voisi puhua siitä, miten tähän niin kuin ikään kuin pääsee mukaan. Eli siis tosiaankin easyniitty.fi on oikein hyvä osoite, mihin suunnistaa. Sieltä löytyy kaikki olennainen, mutta siis tietysti myös meitä kiinnostaa, jos ihmiset perustaa pihoilleen niittyjä tai IC-niittyjä tai mitä tahansa tähän viittaa, vaan että meitä kiinnostaa teidän kokemukset ylipäänsä siitä, miten se prosessi hoitui, minkälaista elämää sinne
pihalle ilmestyi. Ja tietysti siis me päivitetään myös meidän neuvoja ja ohjeita vähän sen mukaan, että ahaa, tällainen aspekti, jota ei tultu ajatelleiksikaan, niin voidaan ottaa mukaan. Eli olkaa myös rohkeasti yhteydessä meihin päin. Yhteistyöt löytyvät sieltä easyniitty.fistä ja tuolla tosiaan tuolla pöydällä on myös tuommoinen paperi, johon voi jättää yhteystietonsa, jos kiinnostaa niin kuin olla yhteydessä näistä. Mutta joo, tuonne voi tulla sitten myös kyselemään myöhemmin. Mulla olisi tässä vielä yksi kysymys ja sen jälkeen voisin ottaa, täällä oli yleisössä tosiaankin jotain pointteja myös, mutta mietin tätä vielä, että niinku, et, jotenkin ehkä mulle itselläni jonkunlainen ponnin tässä koko touhussa oli se, että just nämä kaikki, niin kun, kaikki tämä niittypuhe tai jotenkin pölyttäjien auttamispuhe, niin se tosiaankin on usein niin kun, kytketty siihen niin kun, omaan pihaan ja sillä jotain tekemisen tämmöisiin pieniin tekoihin, jotka niin kun, tehdään tavallaan hyvin yksityisesti ja tällä omalla yksityisalueella ja niin edelleen. Ja jotenkin ehkä mun mielestä olisi kiva haastaa tätä ehkä lähestyä sitä toisesta näkökulmasta, että niin kun, et jotenkin, että sen ei tarvitse välttämättä olla ihan niin jotenkin silleen keskiluokalle räätälöity tämmöinen niin kuin yksityinen auttamisprojekti. Mutta tietysti tämä herättää sen kysymys, että ketä muuta sitten tavallaan kiinnostaa ne pihanurmikot, että miksi ihmisten pitäisi olla niin, kuin niin kiinnostuneita siitä, mitä pihanurtsille tapahtuu, jos elämässä on niin kuin kaikenlaisia muitakin murheita mietittävänä. Tämä on vaikea kysymys. Mä haluan silleen jotenkin niin kuin paahtaa teitä tästä, mutta onko tähän liittyen ajatuksia? Mä huomaan, että Suvi ainakin kovasti on. Itse asiassa mä en osaa tuohon kysymykseen vastata valitettavasti, mutta vaan siis liittyen tuohon, että kun puhuit tuosta, niin että se voisi olla muutakin kuin semmoinen keskiluokkaista niin oman pihan laittamista, niin tosiaan yksi, mikä mulle tuli silleen niin semmoisena mieluisana yllätyksenä just tuosta Omastadi-projektista, oli se, että tosiaan ainakin Tuuli Ylikotilan mukaan, niin kyllä näitä niin kuin kannattaa ehdottaa siis ihan vaikka yksityisenä kansalaisena niin kuin kaupungillekin, kaupungin nurmikoilla. Et varsinkin jos niitä toiveita tulee, ja Tuuli kanssa sitä sanoi, että oikeastaan niin kuin kaupungin virkamiehillekin niin kuin on kaikista helpointa edistää sitä niityttämistä silloin, jos se aloite tulee niin kuin asukkailta. Ja kun asukkaat itse ehdottaa, että missä ne haluaisi nähdä sitä niittyä, niin silloin niiden on niin kuin tosi paljon helpompi viedä sitä ajatusta eteenpäin siellä välillä vähän semmoisessa jähmeässä ja konservatiivisessa kaupungin, tässä niin kuin, miksi sitä nyt pitäisi sanoa, virkakoneistossa tai mikä se nyt onkaan, että se on tavallaan niin kuin myös niille kaupungin tyypeille, jotka niin kuin mielellään haluaisi tämmöistä nähdä, niin se on niille tavallaan semmoinen selkänoja, että jos on niin kuin tullut kaupunkilaisilta toiveita ja aloitteita, että niitä niin kuin kannattaa laittaa, että sen saattaa saada jopa toteutukseen. Ja sitten tietysti myös esimerkiksi kaupunginosayhdistykset on myös semmoinen, että minkä kautta tuommoisia voi puuhata, mutta ihan yksityishenkilönäkin voi ehdottaa, jos on vaan joku ajatus, että missä sitä niittyä haluaa nähdä. Joo. Mä voin yrittää vastata kysymykseen. Siitä päästään tietysti sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymyksiin, jotka ovat hyvin laajoja ja vaikeita. Mutta siis tutkimuksethan osoittaa sen, että kaupungin osissa, missä asuu vähävaraisempia henkilöitä, on vähemmän viheralueita. Ja sitten kun mainittiin ilmastonmuutos ja kuumuus ja kuivuus, niin nämä alueet ovat sitten myös kuumempia ja kuivempia kesällä. Ja nämä on myös ihmisiä, jotka ei välttämättä pääse pois kaupungista kesäksi, toisin kuin se keskiluokkainen mökkeilijä esimerkiksi, niin ihan sen oman viihtyvyytensäkin kannalta kannattaa olla kiinnostunut, tai että siitä on myös hyötyä sen viihtyvyyden kannalta niin kuin tällaisilla alueilla, että saisi enemmän sitä viheralueita, saisi enemmän niin kuin, no, puitakin ja varjoa ja se helpottaisi vähän sitä tukalaa oloa kesällä kaupungissa. Joo, haluatko Anna lisätä? Tämä oli tosi hyvä vastaus. Mä en ole kyllä yhtään tämän alan asiantuntija, mutta tämmöisestä niityttämishommasta voi olla myös semmoisia sosiaalisia hyötyjä. Tulee yhteisöllinen fiilis, kun tehdään yhdessä talkoilla onnistumisen elämyksiä, hyötyliikuntaa. Ja sitten luontokokemuksia kaikille, mutta erityisesti niin kuin lasten luontosuhteen kehitykselle se on tärkeää, että siinä lähiympäristössä on jotain nähtävää.
eikä vaan sitä niin kuin harmaata aavikkoa tai sitä nurmikkoa, eli vihreätä aavikkoa, joskus sanotaan näin. Että on jotain, mitä he voi ihmetellä ja tutkailla. Ja sitten on myös terveyshyötyjä siitä, kun laittaa kädet multaan. Ja sitten myös jonkun verran, niin kuin jos asuinpaikan lähiympäristössä on monimuotoisempaa luontoa, niin siitä myös seuraa terveyshyötyjä, vähemmän allergioita ja on tällaista. En nyt tiedä, saako näitä hyötyjä jollain pienellä iisin nurmikkoläntillä, mutta ehkä. On se varmaan ainakin kotiin päin. Niin, varmasti siitä on ainakin hyötyä. Tuskin kun ainakaan haittaa. Kun hän ei tuu naapurien kanssa riitaa, niin kaikki on hyvin. Niin, onhan tässä siis herkulliset ainekset myös semmoisiin niin kuin kesäteatterimaisiin riitoihin jossain hallituksen kokouksessa, mutta joo, kyllä mä itse näen tämän ainakin, ehkä optimistisesti näen sen positiivisen potentiaalin suurempana. Mutta joo, ehkä tässä kohtaa voitaisiin ottaa kysymyksiä yleisöstä, ja siellä ainakin oli jo hyvän aikaa sitten innokas kysymys. Haluatko tulla ihan tähän mikrofonin äärelle? Jos niin tarvitaan. Ole hyvä vaan. Joo, mä tulen tuolta Torkkelinmäeltä. Jos kehalaisina tiedätte Torkkelinmäen, niin sehän on sellainen, se mäen huippu on sellainen ympyrä, jossa olemme yhdessä talossa siellä. Ja nehän on sellaisia 20-luvulla rakennettuja taloja ja pihatkin ovat varmaan 20-luvulta lähtien oltu siellä. Mutta kaikissa talon pihoissa, paitsi meillä, ne on leikattu näppärästi oikein pölliseksi, 2 sentin mittaisiksi. Ja tämä meidän talo syntyi ihan niin spontaanisti, että yhden toisen asukkaan kanssa viime keväänä hoksattiin, että ei leikatakaan nyt nurmikkoa. Ja sehän jäi leikkaamatta koko kesäksi. Ja sehän rehotti ja se kukki. Ja tänä kesänä sitten tapahtui sitä samaa. Ja nyt voi kertoa biologille, että meillä on tupsahtanut sinne 2 valkovuokkoa tänä keväänä. Ihan itsestään. Mutta sitten mulla olisi kysymys sulle, että me inhoan pujoa ja se tunkeutuu aidan läpi meille. Aion kitkeä ne pois sieltä. Mitä siihen sanot? Siitä vaan. Jos tulee jotain, mitä ette halua, niin kitkekää pois. Ja se on tosiaan helpompaa siinä vaiheessa, kun ne vasta puskee sieltä aidan läpi. Niin. Kannattaa ajoissa. Niin, mutta kun se on sellainen valuuttajakasvi, että joo, se sitten tunkee taas joo, muita siis pois sieltä. No näin on. Näitä on tiettyjä lajeja, joita voi saada niin paljon, että niitä on niin kuin riesaksi asti, että just ehkä pujo, ohdakkeet ja hevonhierakka, just samat Suvi mainitsikin aikaisemmin. Ja sitten tosiaan vieraslajit, ne on varmasti ongelma. Mutta niitä kannattaa jossain määrin joko kitkeä tai sitten, jos ei jaksa kitkeä kaivaa, niin sitten voi vaikka käydä nurmikon leikkurilla vetämässä ne pari kertaa kesässä matalaksi, suht matalaksi, ja haravoida ehkä pois sen jätteen siitä. Et varsinkin ennen kukintaa kannattaa. Minä rakastan itse kitkemistä, että minä kitken ne kaikki sieltä ihan omikon. Mulla on itsellä kokemusta lähinnä vuohen putkesta, mikä on muuten mainio kasvi, mutta se kanssa just peittää kaiken alleen. Ja sitten mun maha ei kestä sitä, vaikka se olisikin hyvän makuinen, niin en säälisi sitä hirveästi. Mutta joo, mä taas en tykkää kitkemisestä hirveästi, niin mä oon vaan niinku napsassu ne saksilla poikki aina, kun ne tulee. Se vaatii jonkin verran sitkeyttä, mutta sitten se vähän riippuu alueesta. Et esimerkiksi meidän takapihalla, niin se on vähän semmoinen, että se aina vähän kurkistelee sieltä laidoilta, mutta sitä ei kuitenkaan niin silleen riesaksasti ole ollut. Että kun muutaman kerran kesässä on sen käynyt sieltä napsasemassa, ja mielellään siinä vaiheessa, kun silloin vasta niin kuin ne ensimmäiset lehdet, niin se on kyllä riittänyt, että se on pysynyt siellä niin kuin tosi hyvin aisoissa. Et ihan vaan se alasleikkaaminenkin, jos sitä vaan tekee niin kuin riittävällä tiheydellä, niin voi tosiaan toimia. Ja saksillakin ei välttämättä ruohonleikkurilla. Niitä on sellaisia pitkävartisia saksia, että mitä voi niin kuin vaikka seisten leikata. Se on tosi näppärä, suosittelen. Joo, ja sitten vielä sen verran tästä yhteisöllisyydestä, että meille se oli 2 ihmisen hoksaaminen, että nyt ruvetaan pitämään tätä leikkaamatta. Ja kukaan koko talossa, joka on tosi pieni talo, mutta ei ole kukaan pahemmin reagoinut, ei kiittänyt, ei moittinut. Että siinä mielessä tällaiset pikkutapahtumat saattaa mennä ihan näppärästi ilman, että kukaan siitä tekee mitään melua. Mulla on myös sellainen vaikutelma, jos
esimerkiksi vaikka tuon omastadiprojektin suhteen, että tosiaan niin kuin aika paljon on varmaan silleen, että ei ihan hirveästi tule kommenttia. Sitten joissain paikoissa niin on tullut sitten kiittävää palautetta. En ole itse törmännyt siihen, että olisi ihan hirveästi moitittu, mutta sitten tietty mä en ole itse Helsingin kaupungilla. Et voi olla, että mä en ole vaan tietoinen siitä, mutta jotenkin mulla on jäänyt vähän semmoinen vaikutelma, että yleensä niinku, ehkä nämä niityt on semmoinen asia, että mihin ihmiset ehkä keskimäärin suhtautuu kuitenkin niinku aika neutraalisti. Ja sitten monet tykkää, sit kun tulee niitä kukkia. Ehkä siinä vähän niinku myös Tuulilla ja varmaan laajemminkin Helsingin kaupungilla, niin niillä oli vähän ehkä huoli siitä, että sitten on tietysti niitä ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että niinku, et pitäisi olla siistiä. Ja niinku esimerkiksi munkin kaupungin osassa on joskus tullut niinku semmoista palautetta, että jos on jotain niin kuin pitänyt jotain puita kaataa tai jotain, että jos on jäänyt liian pitkäksi aikaa sit niitä oksia ja jotain sinne maastoon, vaikka ei ole edes mikään hoidettu alue, mikä on se mun mielestä ihan älytöntä, kun se mun mielestä auttaisi just niin kuin luonnon monimuotoisuutta, että jos se saisi vaan niin kuin olla siellä. Mutta niitäkin ihmisiä tietysti on, että joilla on jostain syystä semmoinen niin kuin aika jäykkä semmoinen niin kuin siisteysajattelu, että niin ne voi ehkä olla semmoinen, niin kuin, minkä taholta saattaa tulla kritiikkiä tai ainakin huolenaiheita, mutta ehkä keskimäärin tuntuu, että suurin osa ihmisistä aika sillai joko positiivisesti tai neutraalisti suhtautuu. Loppuukin meiltä aika, mutta tuohon siisteysasiaan ja sitten toinen, mitä joitakin huolettaa punkit tai hyönteiset, niin molempiin oikeastaan auttaa se, että sijoittaa sen niityn vähän niin kuin syrjään, ei leikkipaikan viereen, ei sellaiselle paikalle, missä pelataan palloa tai käydään piknikillä tai ei ole joku isturyhmä tai grilli siinä ihan vieressä ja ei ihan kulkuväylien varsille. Ja sitten kun on sellainen hyvä paikka, niin kannattaa ehkä myös harkita sellaista, että tekee sen niityn, esimerkiksi niityn ja kulkuväylän väliin semmoisen kapeen kaistaleen, vaikka metrilevyisen kaistaleen, joka edelleen ajetaan nurmikonleikkurilla matalaksi. Silloin siitä tulee semmoinen siistin niin kuin hallitun näköinen, että on niin kuin suunnitelmallisesti eikä vaan jotenkin vaan jätetty rehottaa. Ja sitten toisekseen siinä kun kulkee, niin ne kasvit ei koskettele jalkoja, mikä voi esimerkiksi häiritä joitakin tai tulla just sitä punkkihuolta. Niin. Ja, no kyllähän niitä punkkeja voi saada myös matalalta nurmikolta, mutta monia huolettaa ehkä ne just näillä niityillä. Ehkä vähän turhaan, mutta semmoinen kapea ajeltu kaistale voisi siinä kyllä auttaa. Joo, hei kiitos. Mä ajattelin just, että täällä on aika alkaa olla lopussa, mutta otetaan vielä yksi yleisökysymys. Haluatko tulla? Joo, eli ihan semmoista olisin vaan kysynyt niin kuin vähän liittyen tuohon sosiaaliseen aspektiin, että onko teillä esimerkiksi niin kuin mitään kontaktia niin kuin tuonne Helsingin kaupungin vuokra-asuntoihin tai niin kuin johonkin tommosiin, niin kuin, tommosiin vuokrayhtiöihin tai niin kuin semmoisiin, että on niin kuin aika paljon ollut puhetta, että niin kuin taloyhtiössä tehdään sitä jätetään, mutta kaikkihan ei asu niin kuin taloyhtiössä, vaan niin kuin esimerkiksi jossain vuokratalossa tai asumisoikeustalossa, että missä niin kuin ne hallintomallit on vähän erilaisia kuin missään niin kuin tämmöisessä taloyhtiössä. Että. Joo, se on erittäin hyvä kysymys. Ei olla projektin puitteissa oikeastaan suunniteltu vielä tollasta, mutta toi on erittäin hyvä ajatus, että meidän pitäisi varmaan ottaa yhteyttä just näihin Helsingin suurimpiin vuokranantajiin esimerkiksi, että jos he rupeisivat asiaa edistämään. Meillä oli niin kuin yliopiston niin kuin, mietittiin siis yliopistoasuntoloita ja sitä kautta tietysti tuli mieleen siis HOAS ja HOASin yhteyden ottaminen, koska meillä oli projektissa mukana opiskelija, mutta tämä on niin kuin erittäin hyvä pointti, että meidän pitäisi varmasti aktiivisesti yrittää edistää tätä tuollaisilla isoilla yhtiöillä. Pakko kommentoida tästä HOASista. Mä oon ollut sellainen vähän sen mukana semmoisessa tutkimushankkeessa, joka toteutettiin HOASin ja sitten Aalto-yliopiston opiskelija-asuntolat, mikähän se nyt on, AYY tai joku tämmöinen, niin heidän pihoilla kuudessa paikassa tässä pääkaupunkiseudulla, että niitä oli Espoossa, Vantaalla, Helsingissä. Ja siinä hankkeessa nämä asukkaat kutsuttiin talkoisiin, joilla sitten
käänneltiin sitä pintamaata ympäri silleen suunnilleen 10 sentin syvyydeltä, ihan siis lapioilla, talikoilla, tallottiin sitä tasaiseksi ja sitten kylvettiin niittysiemen seosta ja sitä on nyt seurattu. No nyt on niin kuin kolmas kasvukausi menossa, että siellä seurattiin pari vuotta sitä kasvillisuutta ja pölyttäjiä ja maaperää ja tällaista. Ja myöskin sitten tämän hankkeen päätutkija myös tutki sitten näiden niin kuin asukkaiden mielipiteitä tästä hommasta. Mutta ainakin silloin oli kyllä innokkaita talkoolaisia, vaikka se oli tätä pandemia-aikaa, mutta kun se oli tämmöistä ulkotoimintaa, niin moni tuli ja tosi moni tuli ja sanoi, että onpa ihanaa, että on jotain tällaista, missä voi tutustua ihmisiin, että kun on muuttanut tähän vasta nyt ja keskellä pandemiaa, niin kuin syksyllä tullut, muuttanut uudelle paikalle, osa tosi moni oli tullut ulkomailta, niin se oli niin kuin heille tosi tärkeä tämmöinen, että pääsi juttelemaan toisten ihmisten kanssa ja tekee yhdessä jotain jännittävää ja oli ruokatarjoilut ja muut. Se oli ihan tosi onnistunut setti. Tämmöisiäkin voi järjestää. Joo, tämä onkin oikein hyvä kysymys tähän loppuun, koska nyt voin todeta tähän vielä sen, että tosiaan tämä on vasta niin kuin, ikään kuin pilotointia tämä meidän nykyinen touhu, että nyt on vasta niin kuin ihan siellä täällä muutamia taloyhtiöitä mukana, mutta ajatus on tietysti se, että sitten kun me saadaan jotain kokemuksia siitä, että miten tämä on onnistunut näillä pihoilla, missä näissä taloyhtiöissä, missä on aloitettu, niin sitten tietenkin voidaan laajentaa tätä ja ehdottomasti tämä niin kuin isot vuokranantajat on niin kuin, ja Helsingin kaupungin asunnot, niin totta kai ihan niin kuin luonteva paikka, mihin viedä tätä seuraavaksi, mutta sitten kun meillä on tästä vuodesta vähän enemmän kokemusta, niin me ajateltiin, että aloitetaan pienestä ja laajennetaan sitten silleen, että osataan kertoa vähän enemmän, no mitä tässä nyt oikeastaan sitten, mitä tässä nyt on opittu. Mutta hei, meidän aika on lopussa, mutta se ei tarkoita sitä, että tästä aiheesta pitäisi jo vaieta, vaan siirretään keskustelua tänne meidän pöydän äärelle. Ja kiitän tässä vaiheessa omasta puolestani ja maan ystäviä Dodon puolesta. Ihan, että tulitte paikalle ja tulkaa ihmeessä mukaan ja kertokaa kokemuksia omilta pihoiltanne. Kiitos kaikille panelisteille ja yleisölle vielä kerran.